Se on kyllä niinku oma suosikki saavutus. Mä oon saanut Tomiin poistumaan pelin ainakin kerran. Nice. Hetkonen, milloin oli se suoraan sun takia? Se oli ehkä viime kerta kun pelattiin. se oli se kun sulla oli ybermaldaukset tosta VAsta, niin se oli hyvä, että kun sä menetit jostain random ilmanappauksesta puolet helasta, niin painoit Alt F4 ja poistit peliin, mutta se oli vielä hyvä, että se ilmanappaus oli joku juttu, se oli tyyli joku 2H-ilmanappaus, mikä on ollut niinku kyskellä aina, niin se oli vielä jotenkin hauska, että se liittyy siinä pelin nykytilaan siinä vaiheessa. Mistä toi ois lähtenyt? Ihan sama, ei kiinnosta. Ei kiinnosta paskapeli. Tommy is now playing Quake 2. Varmaan oikeesti pelas.